No miksi olet liian pitkä? Minä? Niin. No nyt olette sopia kokoisia. Niin. Ja oikein hieno. Takana on volkkaripaketti auton. Mennäänkään kohta kiertämässä ringiä, kyllä on suunnilleen kaikki normat kaulassa sen jälkeen, niin jatketaan sitten tuonne yksilösuorituksiin, jossa sitten katsellaan sitä noutohalua, noutointoa, itseluottamusta, laukauksen sietoa, uimahalua ja teidän ja koiran välistä yhteistyötä. Tästä odotusajasta se ei tiedä mitään. Se on leikattu. Sinun numero oli 11. Koira kutsuma nimi ilmeisesti Emmi. Ikää? 3. 3. Me aloitetaan tällä vesityöllä, siirrytään kohta tuohon rantaan. Saat siitä valita lähetyspaikan. Ota koiran vierelle, pyörätä tuohon isottuun taipparin otteeseen. Niin. Tulee heitto tuosta rannalta veteen, kun lintu putoaa veteen, saat lähettää ilman erillistä lupaa noutoon heti kun lintu on vedessä. Koira palauttaa, niin voit liikkua sinne rannalla mennä vastaan, jos koira lähtee tulemaan vähän sivuun tarpeen mukaan. Ja se, että se palauttaa, että se on sinun saatavilla, niin jos nyt jää siihen rantaveteen, niin ei kannata ruveta sitä prässäämään, että ottaa se linnu ylös ja sillä selvä. Koira vierelle ja samalla lailla talutin, tulee laukkaus, heitto veneestä. Sama juttu, kun lintu on vedessä, saat lähettää heti ilman erillistä lupaa. Rantaa pitkä voi liikkua, jos tarvitsisi sitten kohtaa. Ollaan valmiita. Se, että se ohjaaja saatavilla, niin se riittää tässä vaiheessa. Koira vierelle. Ja nyt tulee laukkaa, se laukauksen jälkeen heittää. Kun lintu on vedessä, niin saat lähettää. Olet valmis? Valmis. Se heiluttaa häntään, niin sinne tulee vähän sivuliikku. Jos tarvitsis on, niin voit sitä rantaa myötä siirrykkä sitten vastas näyttää. Jos katsotaan, jos sen. Niin. Jos näet, että se lähtee tuonne sivuun menemään, niin voit mennä vastaan. Nyt meillä on hakutehtävä. Hakualue ennakkoon 55. Hakualue on vasenralle, mutta on kiusrolinnassa. Tuolla ei ole enää. Mutta toivikko on kuitenkin. On. Oikea raja polku, kun tuolla puolella ei ole. Koira menee selkeästi ulos alueelta, niin voitko tosiaan laittaa se tuostaan. No, tässä voit liikkua näin päin, jos tarvii, niin mä annan sitten luvan siihen, että vähän sinne. Okay. Sivusuunnassa voit liikkua, että voit lähettää täältä ja voit lähettää siitä. Ja... eli tulee laukkaus, heitto. Heiton jälkeen joutuu vähän aikaa odottamaan. Niin toimitsijat siirtyy tuolta pois ja minä annan luvan lähettää sitten. Yes. Sen jälkeen itsenäistä työskentelyä, jos koira on riistalla. Heikki hautetaan, annetaan sitten tehdä se itsenäinen ylös. Mutta jos tarvii, minä voin mennä auttamaan, todennäköisesti ei, mutta jos on tarvitsen, niin mä menisikö sinne. Sitten kun on riistasuussa, niin sen jälkeen saa kutsua, kannustaa, kehottaa
elinkeinoon osallistua. Eli pyöräytä taas sen otteen samalla lailla kuin tuolla rannassa äsken. Merkin valmis. Joo, valmis. Otellaan hetki. Sitten se hihna pois käsistä. Rintokin on suussa, niin kutsu vaan. Kutsu. Hyvä, toten hyvä. Kiitos. Kiitos, hieno. Tosi hyvä, ennen. Niin, sitten. Okei. Mä oon huomannut, että tätä ei saa liikaa ei saa kuttua. Se himmaille tulee paljon nopeammin kuin tätä näin. No, se on jo ohjautunut silloin koirassa, niin se on joskus tarvii sitä tukea, kannustusta ja tietysti... Tai se tulee paremmin käteen, jos mä rupean liikaa tässä pennaamaan. Tässä pitää tietää, mitä sillä on. Kiitos. Kiire tässä. Hyvä, kiitos. Tämä on se lintuposta alla se hammasta. Joo. No, ei. Tämä on tosi kuuma. Hyvä. Tuo on hyvä. Kiitos. Kiitos. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Tänne käsin. Tosi hyvä. Yes. Okay. Niin, tulee vaan tänne. Koko, eli Emmi. Emmi tekee siinä vesityön. Ihan niin kuin se pitääkin tehdä. Eli hakee sieltä molemmat heitot, palauttaa ne siihen. Eka tulee siihen ohjaajan läheisyyteen, toinen tulee ihan ohjaajalle saakka. Sitten tässä hakutehtävässä, sillä on pikkusen kierroksia pannussa, mutta se pysyy kumminkin sun hallinnassa ja se tekee sillä tavalla, että se keskittyminen paranee. Tässä työn edistyessä, että se näkyy missä riistan käsittelyssä, että ensimmäisestä varista palauttaessaan se on vielä tämmöinen vähän roiskaisu, että se sylkee tuohon, mutta loput tulee sitten nätisti sulle. Se tekee ihan kattavaa hakua, eli liikkuu tuolla alueella ja kun se lähetetään sinne, niin se tulee sitten riistan kanssa poikki, että se ei tule turhia kyselemään riittävällä tehokkuudella. Ylösotot sillä on hyvät, se ei jää riistolle roikkumaan, samoin palautusvauhti on ihan ok. Riistan käsittely on samoin ihan ok. Noiden palautusten osalta sä saat ohjaajana olla vähän tarkempi, että olet vaan reilusti sen riistan poistamaan tavariksi ja se pyrkii vielä tätä tekemään. Niin. Että
ei suotta anneta sille koiralle mahdollisuutta sitten, että jos sattuu se huono tuuri, se pikkusen purasee sitä, niin ettei tule se epäonnistuminen sitten niin, sen takia. Että niin kuin näkee, että se riistan käsittely sinänsä se paranee tässä koko ajan. Että se ensimmäinen palautus on semmoinen hyvin huolimaton vielä, mutta loput tulee sitten. Ja se, että se tulee siihen ohjaajan läheisyyteen, niin se on sääntöjen mukaan täysin riittävä. Mm. Että se on tässä luokassa hyväksyttävää, että ne putoo siihen jalkoihin. Mm. Sitten kun mennään tuonne metäsykoepuolelle, niin sitten se on sellainen asia, minkä sä joudut kiinnittämään. Mm. Kaikki kaikkien koira on tehnyt tähän mennessä siinä määrin töitä, että pääsee jäljelle. Yes. Hyvä, kiitos. Nää syö mun koira. Niin taas sitten hävinnyt mehtä, eli tästä mistä on poskittu turpeet nurin, jälki lähtee siitä. Koira on siihen kytkettynä kaikessa raossa, voit pyörättää sen taluttimen vaikka jo valmiiksi tuommoiseen samanlaisen otteeseen kuin tuolla. Joo. Annat sen haistaa siitä, jälki lähtee tuonne suuntaan ja häviämät sen silmikseen. Sitten alkaa ne ohjaajan pitkät sekunnit. Joo, ei ole kauhean pitkään. Joo, se on. Tästä. Siitä lähtee. Siitäpä nyt. Mä jää tarvitse valitaan. Näin. Vau. On jälki. Siitäpä se lähtee. Korjausliikeliä. Joo, se on kova. Kun sun vanka niin osuu sinne. Osuin. Niin, katsotaan. Nyt se on tullut yli puolet matkasta. Ei haittaa enää, jos putoo. Uu, hyvä! Toinen vyöri ja toisen. Joo, tarvitaan nimenomaan toisen. Ai vitsi! Ota tänne näin sinne. Kiitos. Hyvä. Joo, vitsi. Ota vaan pois, että se ei rupee määrä syömään sitä. Hyvä, hyvä. Noni, hyvä. Ottelemaan sitten tolleen. Joo. Joo. Läpi kokeen hyvällä vauhdilla tekevä koirilta suuri hyppu päivän tehtävistä helposti ja on hyväksytty suorittelun opettajien taitoja. Sitten koira numero 12, Labradorin noutaja Narttu, Black Pets Lumikki, omistaja ohjaa Olli Haaranen. Päivän tehtävistä vaivattu.